Kiitos erityisen paljon ja siis ihanaa, kun olette tulleet paikalle. Ensimmäinen joulukonsertti tänä iltana. Ja ehkä joku miettii, että miksi meidän konsertin nimi on Ensimmäinen joulu. No olette kenties kuulleet tarinan ihan siitä ensimmäisestä joulusta, miksi ylipäätään joulua vietämme. Toinen syy, miksi ensimmäinen joulu tuli mulle mieleen, on se, että multa on tosi paljon toivottu sellaista konserttia, mihin kaikki voisi tulla, mihin olisi vapaa pääsy. Niin tämä on mun ensimmäinen semmoinen joulukonsertti, joten tosi ihanaa, kun olette kaikki täällä. Ja mikäli et ole päässyt paikalle, mutta olet siellä striimin välityksellä, niin tervetuloa myös sitä kautta mukaan. Mutta seuraava kappale on sellainen ihana tunnelmointi, ja kun mietitään Helsinkiä joulun aikaan. Olen itsekin ollut joulun aikaan töissä Helsingissä, ja siellä on aika kiireistä helposti. Mutta ajatelkaapa jouluaattoa Helsingissä. Käydään matkalla siellä. Minä muistan.
kiitos. No, siirrytään seuraavaan kappaleeseen ja mennään tuonne jenkkimaailmaan. Tämä on ihan yksi mun all-time favorite joululaulu. Then have yourself a merry little Christmas. Joku ehkä muistaa semmoisen joka joulu esitettävän ohjelman TV:stä, joka on minullekin hyvin sellainen rakas ja herättää muistoja ja lapsuudesta asti. Ja siellä lauletaan avaruudesta. Ja tänään suosittelen, että käydään pieni retki yhdessä siellä. Jos yhtään tuntuu siltä, että haluat vaikka hetkeksi sulkea silmät ja vain hengitellä, niin tämä voi olla siihen aika oiva hetki. Mutta mennään seuraavaksi avaruuteen. Tähti pomukaa.
Siitä, että joulu todellakin on yhteinen juhla ennen kaikkea. Meille kaikille se voi olla hyvinkin erilainen. Ja jos haluat jollain tavalla tuoda kortesi kekoon sellaisille ihmisille, joilla ei ole ehkä sitä samaa runsautta tai kaikkea sitä, mistä haaveilee ja toivoo, niin tuossa eteisessä, kun lähdetään tuohon suuntaan, on tuollainen pieni valaistu kuusi. Ja siellä kuusessa roikkuu kirjekuoria. Ja näiden kirjekuorien sisällä on jonkun sellaisen ihmisen toive, jonka sinä voit toteuttaa. Joten sieltä voi halutessaan lähtiessäsi napata itsellesi sopivan kirjekuoren, jos se tuntuu sellaiselta, mikä voisi olla tänä jouluna sun juttu. Mutta siirrytään yhteislauluun. Ja teillä on toivottavasti kaikilla ohjelmat, niin sieltä löytyy sanat ja virittäydytään tätä kautta hieman myöskin joulun tunnelmaan yhdessä ja yhteisesti. Eli en etsi montaa loistaa.
muuta kuin ulkona näyttää olevan lunta. Ja siitähän me nyt nautitaan, niin mennään valkeaan jouluun. Niin mä menin usein mun serkulle yökylään ja heillä oli upea kavalkaadi DVD-elokuvia. Ja siellä oli yksi ihan mun lemppari. Ja se oli Anastasia. Ja kaikki ne laulut ja se tarina siitä orpotytöstä, joka lopulta rupesi muistamaan pieniä pilkahduksia siitä, että hänellä on menneisyys. Ja se menneisyys oli aika erityinen. Ja erittäin rakas on tämä laulu, kun tämä nuori nainen, joka on juuri päässyt pois orpokodista, päätyy semmoiseen saliin, josta hän alkaa muistaa palasia siitä omasta menneisyydestään. Ja tämä laulu on koskettanut mua siis monta vuotta ja tekee sen edelleen. Ja Tampereen kaupunginteatterissahan oli siis Anastasia teatteriesitys myöskin tuossa vielä viime vuoden puolella. Jota en harmikseni kyllä päässyt katsomaan. Mutta itse asiassa haluan vielä kertoa senkin, että kun opiskelin aikoinaan teatteriopistossa, niin tämä Pia Pilts, joka esitti sitä pääroolia, opiskeli mun kanssa samaa aikaa ja ei voi kuin ihailla sitä näyttelytyötä. Se on ihan mieletöntä näytellä ja laulaa. Mutta mieletön tarina ja haluan antaa teille pienen palasen tästä Anastasiasta tänä iltana. Joten lauletaan Once Upon a December tähän väliin. I'm not the only one.
Oh, mä niin näen sen kohtauksen silmissä. No, olipa myös niin eräänä päivänä, että aloin kirjoittamaan omia lauluja. Ja se on ollut pitkä matka, pitkä prosessi. Kaikki se luovuus ja kaikki se pöytälaatikoihin tehty musiikki, jota ei kuitenkaan ole rohkeutta esittää tai julkaista. Ja sitten muutamia vuosia taaksepäin mun elämään tuli ihmisiä, jotka kuuli, kun mä lauloin. Ja esitti mulle erilaisia kysymyksiä sitten, ja yksi niistä oli semmoinen, että onko tehnyt omaa musiikkia? Sitten sanoin, että oon, mutta että niitä ei tule kukaan koskaan kuulemaan, niitä lauluja. Ja mä todella ajattelin niin, ja mä todella pelkäsin sitä, että mitä ihmiset ajattelee. Se tavallaan pääsee mun pään sisään ja saa mun verta ja lihaa tavallaan niiden biisien muodossa. Mutta sitten kuitenkin mä jotenkin rohkenin mennä niidenkin asioiden edelleen ja löysin enemmän ihmisiä, jotka kannusti ja rohkaisi mua tosi tärkeissä hetkissä. Ja viime vuonna mä sitten olen julkaissut 5 kappaletta niistä omista. Ja yksi niistä ihmisistä, jotka mua on kannustanut, seisoo tässä näin tai istuu tässä näin. Hän on myöskin soittanut ja ties mitä kaikkea. Hän on vähän niin kuin mun musiikillinen kummisetä. Erittäin tärkeässä roolissa myös. Joten eiköhän me lauleta yksi niistä tänään. Yksi mulle tosi tärkeä kappale. Ollaan tässä vaan.
Olipa kerran Miri 13V, jotain sitä luokkaa. Eräs ystäväni, omaa sukua Salo, nykyinen Hygander Laura, tutustutti minut silloin Exodus-kuoroon. Ja päätin saman tien liittyä Exodus-kuoroon silloin, noin 20 vuotta sitten. Vietin siellä toviin ja tutustuin ihaniin ihmisiin, jotka on, osa heistä on edelleen mun elämässä. Ja mä ajattelin, että koska tää on mulle niin jännittävä hetki, että miten mä saisin luotua itselleni jonkunlaista turvaa. Niin yksi niistä tavoista oli kutsua Exodus tänään tänne laulamaan. Ja myöskin Anna-Liisa Haunia, joka on tän Exoduksen emo. Ja seuraava kappale, jonka laulamme yhdessä, on erittäin tärkeä viesti, nimittäin rauhan viesti. Go!
aivan ihanaa, että saa olla Exodusen kanssa ja että on saanut tehdä projekteja. Ja tämä äskeinen kappale on tullut myöskin erityisen rankkaaksi semmoiselta levyltä kuin Voimalauluja pyhään ja arkeen, jonka on säveltänyt Anna-Liisa Haunio, joka on täällä myöskin tämä kuoroemo. Hänelle haluan ehdottomasti. Ja haluan sydämeni pohjasta kiittää kaikista näistä vuosista, kaikista yhteisistä projekteista, kaikista. Olet ihana, ihana ihminen. Toinen, tai siis haluaisin kiittää niin paljon ihmisiä, ensinnäkin Espoon tuomiokirkko, kaikki, jotka on tehnyt tämän eteen asioita. Täällä on ollut Satu ja Katri muun muassa Värtin roolissa jakamassa ohjelmia. Täällä on JP, Jarno, Samu hoitamassa striimausta, että hekin, ketkä eivät päässeet tänään tänne, saavat kuulla ja nähdä tätä meidän ihanaa ensimmäinen joulukonserttia. Ja tietysti, niin kuin jo tuossa mainitsin, niin tämä mun musiikillinen kummisetä, joka on lähtenyt tänne mun kanssa mun Aisa-pariksi ja tuo mulle niin paljon turvaa niin monella tavalla, niin ehdottomasti suurin suuri kiitos. Sitten kehotuksesta minua myöskin kannustettiin mainitsemaan, että olen tehnyt tässä viime kuukausien aikana yhteistyötä Espoon tuomiokirkon sosiaalisen median kanssa. Ja Niskasen JP tuli siitä mulle koputtamaan olkaa, että se on iso ja hieno juttu, Miri. Siitä pitää mainita. Ja ne katseluluvut on ollut ilmeisesti ihan ok. Ja mun mielestä se on ihanaa, koska kaikki nämä ihmiset, jotka te näette täällä lavalla ja moni, ketä te ette näe, niin ne haluaa tukea minua artistina ja muusikkona, mikä on liikuttavaa. Joten kiitos kaikille siitä. Mutta tämä niin ihana ilta on tullut siihen vaiheeseen, että saamme laulaa vielä yhden kappaleen. Ja tässä kappaleessa mä toivoisin, että te tulette mukaan kolmannessa säkeistössä. Ja jälleen kerran laulun sanat löytyy sieltä ohjelmasta. Ja mikäli tuntuu siltä, niin jos haluaa päräyttää tämän joulun oikein kunnolla käyntiin, niin voi vaikka nousta kuulkaa seisomaan sitten kolmannessa säkeistössä. Joo. Siinä on pieni sinne modulaatioaika nousta sieltä penkistä. Katsotaan, onnistuuko, mutta ennen kaikkea sydämeni pohjasta kiitos, että sinä tulit ja että sinä olet ja mitä kaikkea. Tämä on maa siis nauttinut ainakin. Toivottavasti tekin olette. Mutta jouluyö ja juhlaa.
Mikäli ette ole vielä lähdössä kotiin, niin otetaanko illan viimeinen unilaulu? Mä mietin tätä ohjelmistoa. Se oli yllättävän vaikea, koska meillä oli paljon biisejä. Ja sitten on tosi vaikea miettiä, että mitkä on ne kaikkein rakkaimmat ja ihanimmat ja näin. Ja sitten jossain jo laitoin, että no tää biisi tulee. Ehkä joku on ollut silleen, että se on odottanut koko illan tätä biisiä. Mä miksi se nyt tulekaan, kun se mainitsi, että se tulee. Ja sitten mä sanoin Mikkikselle, että no pakko meidän ehkä tehdä encore ja laittaa se siihen, ettei kukaan vaan pettyisi. Mutta aivan ihana biisi. Teille nyt unilauluksi ja vielä kerran kiitos, kun tulit. Lämmin halaus kaikille. Taivassa. Keneltä sai tähden tuo katse pienokaisen, kuka poisti synkeyden yöstä paimenten, kuka sovi kruunun nyt sinun hiuksillesi, viisaat kuka johti luokse on mennyt kaiken kauniin.
keneltä sain tähden tuo katse tyynokaisen Betlehemin yllä loistaa tähti ikuinen. Kiitos oikein paljon ja turvallista kotimatkaa ja muistutus vielä, että mikäli haluat hyödyntää sen ihanan joulukuusen, jossa odottaa muutama toive, niin tuolta löytyy. Mutta lämmin kiitos, kun tulit paikalle sydämen puolesta. Kiitos.